Yli 10 vuotta sitten Jumalan henki antoi mulle sanoman. Mä olin rukouksessa, mä sain sanoman, profetaalisen sanoman, jonka mä julistin Helsingin Sionissa silloin. Se on muistaakseni vieläkin jossakin YouTubessa. Ja mä sain sellaisen sanoman, että tulee aikakausi, tulee kaksi herätystä. Tulee toinen herätys on semmoinen, että siellä julistetaan vain rakkautta, puhutaan vain rakkaudesta, että kaikkia pitää niin kuin kohdella vain rakkaudella. Ja sitten tulee toinen herätys, joka on pienempi, ja siinä tuodaan tasapainoisesti vanhurskautta, Jumalan oikeamielisyyttä ja rakkautta tasapainoisesti. Ja me ollaan nyt tässä aikakaudessa, tämän aikakauden kynnyksellä tällä hetkellä ihan täysin. Ja mä esitänkin sulle ajatukseen, ja siihen vastataankin tähän kysymykseen ja ajatukseen tämän puheen aikana. Voiko rakkaus olla synti? Voiko rakkaus olla synti? Kirkkoisa Augustinus sanoi aikoinaan tällä tavalla näin, että rakasta ja tee mitä tahdot. Jos vaikenet, vaikene rakkaudesta. Jos huudat, huuda rakkaudesta. Jos nuhtelet, nuhtele rakkaudesta. Tämä on ihan oikein. Tässä on mitään väärää. Tämä on ihan Raamatun mukainen. Mutta nyt on kysymys tänään siitä, että mistä rakkaudesta? Mikä on se rakkauden lähde? Siitä on kysymys. Mulle tuli muutamia ajatuksia, mitä mä oon kuullut ihmisten sanovan ja millä tavalla he perustelee rakkautta ja seksuaalisuutta tänä aikana. Tämä on kipeä aihe, enkä mä haluan provosoida ketään, eikä hyökätä kenenkään kimppuun, mutta haluan puhua just niin kuin mitä Raamattu sanoo. Monet ajattelee näin, että jos mä tunnen seksuaalista rakkautta samaa tai vastakkaista sukupuolta kohtaan, se ei voi olla väärin, koska Jumala on rakkaus. Raamattuhan sanoo ensimmäinen Jooneksen kirja 4, 7 ja 8, se tulee siellä, että Jumala on rakkaus. Hän on rakkaus, se on ihan totta. Mutta millainen rakkaus, me mennään siihen kohta tarkemmin. Sitten monet käyttää myöskin tällaista väittämää tuekseen oman elämänsä ja valintojensa tueksi, että koska minä tunnen seksuaalista vetovoimaa samaa sukupuolta olevaa henkilöä kohtaan, sen täytyy johtua siitä, että Jumala on luonut minut tällaiseksi. Että mä olen tällainen, koska Jumala on luonut mut tämmöiseksi. Mä heitän tämmöisiä ajatuksia ilmaan, että me saadaan kaikki yhdessä pohtia näitä ajatuksia. Ja sitten myöskin, että jos motiivina on rakkaus, niin minä toimin aina oikein. Mä en voi siis toimia väärin, jos mun motiivina on rakkaus. Jälleen kerran, voiko rakkaus olla syntiä? Ja tähän kysymykseen pyritään vastaamaan. Roomalaiskirje 13 ja 10 sanoo meille näin. Edelleen puhutaan Jumalan rakkaudesta. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Sen tähden on rakkaus lain täyttymys. Mä oon lomalla, niin ääni ei ole lämmennyt käyttökuntoon. Sen takia tässä vähän joutuu käyttämään sitä ennen kuin se lähtee käyntiin. Okei, rakkautta. Kreikan kielessä mainitaan 5 erilaista rakkautta. Ja ensimmäinen on se rakkaus, mistä Raamattu puhuu. Se on agape, te tiedätte tämän. Joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Jumala on agape. Jumala on agape, sanoo ensimmäinen Jooneksen kirja 4.8. Eli agape tarkoittaa tahto- ja tekorakkautta. Se ei ole tunnerakkaus ensisijaisesti, vaan se on tahto- ja tekorakkautta. Tunteet seuraa myöskin, ja se kuuluu tämä rakkauteen, mutta se viittaa kiintymykseen, hyvään tahtoon, hyviin tekoihin. Tämä on agape. Kreikan kielessä on myöskin filia, ja se löytyy ilmestyskirjan luvusta 3 jae 7, tämä Filadelfian seurakunta, te muistatte? Ja se viittaa ystävyysrakkauteen, ja sekin kuuluu tähän agape-rakkauteen. Agape-rakkaus sisältää nämä muutkin rakkaudet, ja tämä agape on lähtöisin Jumalasta. Ja sitten tähän kuuluu myöskin storge, eli vaistorakkaus.
Eli vaistorakkaus tarkoittaa äidin luonnollista kiintymystä ja rakkautta lastaan kohtaan, äidin ja isän. Ja eros, no joku on sanonut vielä storgesta niin, että se on niinku tohvelipari. Vanha pariskunta, se on niinku tohvelipari, ne on muokkautunut ja muovautunut hyvin ja siinä käytössä, että ne sopii hirveän hyvin yhteen. Se on storge. No sitten eros viittaa eroottiseen rakkauteen miehen ja naisen välillä. Ja epithymia on sitten seksuaalinen halu. Ja nämä kaikki sisäistyy tähän agape-rakkauteen, on kaikki lähtöisin Jumalasta. Niin pysyvät nyt usko, toivo ja rakkaus, nämä kolme, mutta suurin niistä on rakkaus, eli agape. Eli tässä me nähdään, mikä on aidon todellisen rakkauden lähtökohta, mutta tutkitaan tätä asiaa, mennään paljon syvemmälle tässä asiassa. Nyt sellainen asia, mitä tämän ajan ihmiset eivät ymmärrä, on se, että Jumalan rakkaudella on rajat. Monet luulee, että rakkaus on rajaton ja myöskin hengellisessä laulukirjassahan lauletaankin rakkauden suuresta merestä. Se kuvaa, että se on niin kuin rajatonta rakkautta. Me mennään siihenkin kohta tarkemmin. Rakkaus on rajatonta, mutta sillä on taas tietyt ehdot. Me mennään kohta siihen tarkemmin. Herra Jumala otti ihmisen ja pani hänet Edeniin, joka tarkoittaa mielihyvää. Edenin paratiisiin. Paratiisi tarkoittaa aidattua, rajattua aluetta. Viljelemään ja varjelemaan sitä. Ja Herra Jumala käski ihmistä sanoen, syö vapaasti kaikista paratiisin puista. Kaikista muista paratiisin puista, sanoo 3:8 käännös. Hebrealainen vanha testamentti jättää sanan muista kokonaan pois. Tässäkin on oma tärkeä sanomansa. Mennään siihen myöhemmin. Mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö, sillä sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, pitää sinun kuolemalla kuoleman. Eli Edenin paratiisi, sen nimi jo kertoo sitä, se oli rakkauden alue, rakkauden paratiisi, mielihyvän, tyytyväisyyden, täydellisen hyväksynnän alue, mutta jolla oli selkeät rajat. Sen rajojen ulkopuolella ei ollut paratiisi, siellä oli autiomaa. Raamattu kertoo meille, että Jumala kasvatti tämän paratiisin tietylle alueelle, ja ulkopuolella oli autiomaa, ja siellä oli sielun vihollinen. Sielun vihollisella oli vain yksi pääsy paratiisiin hyvän ja pahan tiedon puun kautta. Ja käärme olikin hyvä ja pahan tiedon puun oksilla. Muuta pääsyä sillä ei ollut paratiisiin. Eli nyt Adam ja Eeva luotiin ilmapiiriin, jossa he kokivat olevansa täydellisen rakastettuja, täydellisen hyväksyttyjä ja myöskin sen, että Jumala antoi heidän elämälleen tarkoituksen. Nämä on niitä perustarpeita, mitä ihmisellä tarvii olla. Ja nyt Jumala sanoi Adamille ja Eivalle, että teidän tulee viljellä ja varjella paratiisia. Tämä on teidän elämänne tarkoitus. Mutta nyt kun Jumala antaa kuitenkin, huomatkaa, rakkaudelle ehdot. Tai ehdon. Syö vapaasti kaikista paratiisin puista. Kaikista muista paratiisin puista. Mutta hyvä ja pahan tiedon puusta älä syö. Sillä sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, pitää sinun kuolemalla kuolema. Eli jos sinä syöt hyvän ja pahan tiedon puusta, sinä hylkäät itse rakkauden. Huomatkaa, tässä oli se ehto. Ei se ollut ehdotonta rakkautta. Nyt tänä päivänä tosi paljon puhutaan, jos kuuntelet kuolemareakokemuksia, kuuntelet sateenkaaripappien puheita, nyt mä puhun Suomessa ja ne puhuu ehdottomasta rakkaudesta. Että Jumala hyväksyy kaikki ihmiset. Jumala on luonut ihmiset kaikki sellaisiksi kuin he ovat. Ja ne puhuu ehdottomasta rakkaudesta. Mutta heti alkulehdistä saakka me nähdään, että Jumalan rakkaus ei ole ehdotonta, vaan siinä on ehto. Jos et syö hyvää ja pahan tiedon puusta, niin olet täysin turvassa, olet täysin rakastettu. Saat asua täällä paratiisissa, saat olla täällä. Saat kasvaa täällä, sulla on hyvä olla, mutta jos syöt, sinun pitää kuolemalla kuoleman.
Ja tämä kuolemalla kuoleman tarkoittaa siis kaksinkertaista kuolemaa. Sinun sielusi ja henkesi kuolee, ja sinun ruumiisi kuolee. Kaksinkertainen kuolema. Se on hebrean kielellä muth, kuolla. Eli ehdollinen rakkaus viittaa tässä selkeästi valinnan mahdollisuuteen. Eli Adamilla ja Eevalla Jumala laittoi heti valinnan mahdollisuuden, että valitse elämän ja tiedon välillä. Eli tieto ilman elämää tappaa. Ja ystävät, me elämme tällä hetkellä hyvän ja pahan tiedon puun huipentuman ajakautta. Internet, tekoäly on hyvä ja pahan tiedon puun huipentuma. Moni ei tätäkään välttämättä ymmärrä, ja sen takia on äärettömän tärkeää, kun surffailet netissä, niin pidä mielessä koko aika, että sä katselet myöskin, Jeesus katselee sun silmies kautta niitä asioita, ja sinä katselet myös Jeesuksen kanssa, ja kannattaa koko ajan kysyä, että jos olisi tuoli tuossa oman tuolin vierellä, ja Jeesus istuisi siinä, niin olisi katsoisiko Jeesus tyytyväisenä, että mä puhun nyt myös itselleni. Puhun myöskin itselleni, koska minä joskus aina lankean katsomaan idiootteja työmaalla. Se on tosi hyvä. Ne on tosi elämän tapahtuvia kuvattuja siinä, kun idiootit tekee työmaalla hommia. Okei, se siitä. Eli mikä oli se tiedon puun ongelma? Kun me mennään tänne näin ensimmäiseen Mooseksen kirjaan lukuun 3, millä tavalla sieluviollinen houkutteli Aadamia ja Eevaa? Käärme oli kavalin kaikista kedon eläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt, ja sanoi vaimolle, onko Jumala todellakin sanonut, älkää söö kaikista paratiisin puista. Eli käärme on, ajatelkaa, keskellä paratiisia. Käärme on keskellä paratiisia. Ja vaimo vastaa käärmeelle, me saamme syödä muiden puiden hedelmiä paratiisissa. Mutta sen puun hedelmästä, joka on keskellä paratiisia, on Jumala sanonut, älkää syökö siitä, älkää koskeko siihen, ette te kuolisi. Niin käärme sanoi vaimolle, ette suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te siitä syötte, aukenevat teidän silmänne, ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvä ja pahan. Englanninkielinen käännös sanoo tässä, King James sanoo tästä, teistä tulee niin kuin jumalia. Te olette kuullut tämän. Teistä tulee niin kuin jumalia, ja te itse pystytte sen jälkeen määrittelemään, mikä on hyvää ja mikä on pahaa. Eli mitä itse asiassa käärme sanoo tässä, kun te syötte tiedon puusta, te voitte antaa rakkaudelle uuden määritelmän. Ja nyt me elämme semmoista aikaa, että rakkaudelle annetaan uusi määritelmä. Nyt annetaan uudet rajat rakkaudelle. Esimerkiksi, mä annan esimerkin, Hollannissa on, mä en tiedä onko enää, mutta on ollut pedofiilipuolue. Eli ne ajaa sitä asiaa, että jos aikuinen rakastaa pientä lasta, niin silloin se on ihan oikein, että hän voi myöskin seksuaalisesti käyttää hyväksi tätä lasta. Ja ne ajaa tämmöistä asiaa. Eli siis sinä rakkauden rajat määritelty uudestaan. Onko tämä ymmärrettävä? Eli kysymys on siitä juuri, että tämä on käärmeen sanoma. Tämä on juuri käärmeen sanoma. Tämä on käärmeen sanoman ydin. Syöt tiedon puusta, niin alat itse tiedät, mikä on oikein ja väärin sen jälkeen. Sä et tarvi Jumalaa siihen, sä et tarvi Raamattua siihen. Sä itse tiedät, mikä on oikein ja mikä on väärin. Tämä on käärmeen sanoma. Ja me elämme tässä ajakaudessa juuri nyt. Käärme rikkoo rajoja joka puolella, käärme vaikuttaa ja laajentaa rajoja, rikkoo ne rajat, jotka Jumala on määritellyt, ja tuhoaa paratiisin, pyrkii tuhoamaan paratiisin, pyrkii tulemaan seurakuntaan, pyrkii tuhoamaan seurakunnat, ja kaikkein innokkaimmin se pyrkiikin pääsemään seurakuntaan, koska se pystyy sisäkautta tuhoamaan sen täysin. Eli me nähdään heti Raamatun alkulehdistä saakka, me nähdään se, että missä kulkee oikean ja väärän rajat. Eikö se ole merkillistä se, että hyvä ja pahan tiedon puu ja elämän puu, ne oli molemmat keskellä paratiisia. Ne on siis tämän
uskon elämän ydinasioita. Aivan ydinasia. Eli me joudumme joka päivä samaan tilanteeseen kuin Aadam ja Eeva. Me joudumme joka päivä valitsemaan, valitsenko minä Jumalan sanan, uskonko minä, että tämä on valituinta hopeaa, 7-kertaisesti puhdistettua, että tässä kirjassa on totuus ja muualla on ihmisten määrittelemä totuus, käärmeen määrittelemä totuus. Tässä kirjassa on Jumalan määrittelemä totuus. Tämän takia tämän kirjan arvo on kokenut täydellisen inflaation, tätä kirjaa halveksitaan, ja monet teidän ajattelee, että joo, Paavali, se on Paavalin ajatuksia, Paavalin ideoita. Ei ollut. Muinaiset profeetat kirjoittivat sen, minkä he saivat Jumalalta. Tämä on profetaalisessa innoituksessa kirjoitettu, ja Jumala on koko aika valvonut sanaansa. Hän on valvonut tätä sanaa niin, että tämä sana on edelleen totta. Ja sen takia tämä on niin kuin äärettömän tärkeää mennä tänne ihan alkuun ja nähdä, minkä virheen Adam ja Eeva teki, ja millä tavalla käärme pyrkii pettämään meitä tänä päivänä. Se käyttää samaa taktiikkaa aivan niin kuin ennenkin. Eli syö tiedonpuusta, hae internetistä itse se tieto, kaiva sieltä sitä tietoa, kysy ihmisiltä tietoa, muodosta itse mieleesi käsitys oikeasta ja väärästä. Sä olet kuin Jumala, sä pystyt itse määrittelemään totuuden ja sen, mikä on oikein ja väärin. Ystävät, me uskovina tunnustamme, että me emme pärjää ilman Pyhää Henkeä. Pyhä Henki valaisee meille totuuden. Pyhä Henki opettaa meitä ja ruokkii meitä elämänpuun hedelmällä. Me emme itse löydä totuutta tässä maailmassa, koska käärme hämärtää totuudet. Eli nyt tämän syntiin lankeemuksen seurauksena Jumala karkotti ihmisen. Ihminen ei enää voinut asua aidon, todellisen rakkauden, totuudellisen rakkauden ilmapiirissä, koska ihminen oli oppinut tietämään nyt hyvän ja pahan tiedon. Moni ajattelee, että hei, mitä pahaa nyt siinä on, että siitä puustahan saa hyvääkin tietoa. Kyllä, hyvää tietoa, rakkautta, mutta mistä lähteestä? Mistä lähteestä? Käärme opettaa edelleen hyvää ja pahaa tietoa. Monet hämääntyy siitä, kun ne saa hyvää tietoa. Niin, mutta se on hyvää tietoa. Edelleen, ystävät, mä heitän kysymyksen ilmaan. Voiko rakkaus olla syntiä? Ihminen voi kokea valtavia rakkauden tunteita. Kun hän tuntee valtavaa rakkauden tunnetta, voiko se olla syntiä? Jumala karkotti ihmisen, asetti Edenin paratiisi itäpuolelle kerubit, ynnä välkkyvän leimuavan miekan vartioimaan elämänpuun tietä. Eli nyt jos ihminen, Adam ja Eeva, olisi saanut jäädä Edenin paratiisiin, niin hän olisi tiedonpuun viisauden kautta määritellyt rakkauden uudelleen ja luonut sille uudet rajat. Näinhän ihminen on tehnyt. Ja sen lisäksi hän olisi elänyt ikuisesti. Ajattele, mikä rangaistus, hirvittävä rangaistus, elää ikuisesti ja koko aikaa mennä syvemmälle syntiin. Koko aika pahuutta vaan enemmän ja enemmän. Myöhemmin sitten olisi Aadam ja kumppanit luonut uudet rajat ja sanonut, että okei, että on se ihan ok ihmisen mennä apinan kanssa naimisiin. Mä olen nähnyt, kun pappi vihkii miehen ja apinan avioliittoon. Apina oli puettu, simpassi oli puettu kauniiksi morsiameksi. Siis se vaikuttaa tosi huvittavalta, mutta se menee tähän, kun rakkaus muuttuu synniksi. Se menee silloin tähän. Eli ei ole enää rajoja. Ihmiset määrittelee rakkauden uudella tavalla. Silloin ei ole mitään rajaa enää. Vihollinen vie koko aika eteenpäin ja eteenpäin. Ja mikä tänä päivänä on kauhistus, on huomenna ihan hyväksyttävää. Ja sen takia tämä on äärettömän tärkeää, niin kuin Raamattuun perustaa kaikki väittämät. Ainakin uskoville. Ne, jotka ei ole uskossa, niin en mä niille suoraan saarna. Mä saarnaan tänään uskoville.
Eli kun me ajatellaan ihmiskuntaa, niin ihmiskunta karkotettiin aidon ja totuudellisen rakkauden ulkopuolelle. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että ennen kuin ihminen uudesti syntyy Jumalan lapseksi, niin hän ei voi tuntea aitoa rakkautta. Hän ei voi tuntea aitoa totuudellista rakkautta, koska Jumala on totuudellinen aito rakkaus. Eihän ihminen, joka ei ole uudesti syntynyt, hän ei tunne Jumalaa. Niin ei hän voi myöskään tuntea aitoa rakkautta, koska Jumala on rakkaus. Onko tämä ymmärrettävä? Okei. Ja sen takia, koska ihminen karkotettiin Edenin paratiisin aidatun alueen ulkopuolelle, hänet karkotettiin niin kuin kasvamaan petollisen rakkauden ilmapiirissä. Ja meni noin 1600-1800 vuotta luomisesta, kun maa oli täynnä väkivaltaa, maa oli täynnä petollista rakkautta. Minkälainen oli Nooan maailma? Enokin kirjassa, joka on vanhan testamentin apokryfikirjoja, mä oon lukenut sen, taitaa löytyä netistäkin käännettynä. Siellä on paljon huuhaata, mutta siellä on paljon tottakin. Siellä muun muassa langeneet enkelit, niin kuin Raamattukin kertoo, yhty maan tyttäriin. Heidän jälkeläisistään tuli jättiläisiä. Ja Enokin kirja kertoo, että kun nämä jättiläiset kuoli, niin niistä tuli ne riivaajat. Se on riivaajien lähtökohta. Eli langeneet enkelit ja riivaajat on aivan eri rotua. Aivan eri rotua. Monet yhdistää ne, mutta ne ei ole ollenkaan samaa. Langeneet enkelit on paljon korkeampia olentoja, voimakkaampia olentoja kuin demonit. Kaikki demonit ei osaa edes lentää, mutta langeneet enkelit osaa. Eli kun me katsotaan täällä näin, kun ihminen oli karkotettu aidon rakkauden ja paratiisin ulkopuolelle, niin mihin se johti? Me nähdään täällä näin, että maa turmeltui Jumalan edessä ja maa tuli täyteen väkivaltaa. Niin Jumala näki, että maa oli turmeltunut, sillä kaikki liha oli turmellut vaelluksensa maan päällä. Silloin Jumala sanoi Noalle, minä olen päättänyt teidän lopun kaikesta lihasta, sillä maa on heidän tähtensä täynnä väkivaltaa, katso minä hävitän heidät ynnä maan. Eli Noan aikana seksuaalisuus oli täysin kieroutunut. Täysin kieroutunut. Ja näin Enokin kirja kertoo. Ja myöskin langeneet enkelit teki näitä hybridejä. Ja niistä tuli jättiläisiä. Ja nämä jättiläiset oli ihmissyöjiä. Ja ne söi ihmisiä. Ja Jumalan oli pakko tuhota se maa. Se oli täysin saastunut. Ja nyt ihminen voi päästä vain uudesti syntymän kautta takaisin elämänpuun tielle. Eikö niin? Mikä on elämänpuun tie? Se on Jeesus tietenkin. Ensimmäinen Joonas 14.6. Jeesus sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ja kun opimme tuntemaan Jeesuksen, niin me olemme rakkauden tiellä. Ja me opimme tuntemaan jälleen rakkauden, millaista rakkaus oikeasti on. Millaiset rajat rakkaus asettaa. Ja kuinka hyväksyttyjä me olemme tällä elämänpuun tiellä. Jälleen kerran, kun me pääsemme elämänpuun tielle, uudesti syntymän kautta me saadaan kokea, että me ollaan Jumalan lapsia, täysin hyväksyttyjä, täysin rakastettuja ja me kuulutaan Jumalan kansaa ja meidän elämällä on tarkoitus. Te olette nähneet ihmisiä kaikkia, varmaan tavannut ihmisiä, jotka kokee, että heidän elämällään ei ole mitään tarkoitusta. Tämmöinen ihminen on masentunut, epätoivoinen, jopa itsemurhahakuinen. Eli ihmisen tarvii tietää ja tuntea ja kokea, että hän on rakastettu, että hänen elämänsä ei ole turha. Hän on hyväksytty. Nämä on niitä perustarpeita, jotka ihmisen täytyy tietää ja tietää sydämessään oikein syvällisesti. Eli ihminen, joka ei ole uudesti syntynyt, hän elää syntisen rakkauden ilmapiirissä. Ja nyt käärme vaikuttaa tässä ilmapiirissä koko aika sitä ja määrittelee sen rakkauden uudestaan, millaista rakkaus on. Ja me kaikki nähdään nyt sen seuraus. Okei. Mennään tuonne Joonaksen evankeliumiin lukuun 4. Tämä on mielenkiintoinen kertomus, koska tässä on kaksi rakkauden lähdettä. Jeesus syykkärin kaivolla. Ja täällä on tilanne, jossa
Jeesus tulee Sykar-nimisen Samarian kaupunkiin. Tässä on, nämä sanat on äärimmäisen merkityksellisiä. Sykar tarkoittaa juopumusta, Samaria vartiopaikkaa ja Jaakob nimi tarkoittaa korvaajaa tai syrjäyttäjää. Niin hän tuli Sykar-nimiseen Samarian kaupunkiin, joka on lähellä sitä maa-aluetta, mikä Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille. Ja siellä oli Jaakobin lähde. Kun nyt Jeesus oli matkasta väsynyt, istui ja lähteen reunalle ja oli noin kuudes hetki. Eli tässä on Jeesus on matkasta fyysisesti väsynyt, mutta paikalle tulee nainen, joka on elämästä väsynyt. Se on erilaista väsymystä, eikö olekin, olla fyysisesti väsynyt ja henkisesti väsynyt. Ja tämä nainen, kun käy tästä kertomuksesta ilmi, hänellä on valtava rakkauden kaipuu. Mutta hän oli juonut rakkautta, ammentanut rakkautta väärästä lähteestä. Hän oli juonut sitä Jaakobin lähteestä, joka on korvaava lähde aidolle rakkaudelle. Ymmärrättekö tämän merkityksen? Eli nyt tulee paikalle tämä nainen ja Jeesus sanoo hänelle, anna minulle juotavaa. Elikkä juota minua sillä pettymyksen vedellä, joka sinusta virtaa. Sillä pettymyksen vedellä, kun olet täyttynyt pettymyksellä, koska sinulla on ollut 5 miestä jo, ja se mikä sinulla juuri nyt on, niin sekään ei ole sinun miehesi. Olet pettynyt ja uudelleen, koska juot vettä korvaavasta lähteestä, valheellisesta, syntisestä rakkaudesta, rakkauden lähteestä. Juota, anna minulle juotavaa. Tämä on muuten tosi tärkeä myöskin meille, että me opimme, kun mennään rukoukseen, että me voidaan ruokkia, juottaa Jeesusta. Sanoa hänelle, että Jeesus, mulla on tämmöisiä ongelmia ja tämmöisiä vaikeuksia. Ruokkia, hän ottaa sen vastaan, heittäkää murheeni Jeesuksen päälle. Ja sä voit ottaa Jeesuksen rakkauden ja terveyden ja hyvinvoinnin itsesi päälle. Tiedät, tämmöinen vaihtokauppa. Heittäkää kaikki murheen hänen päällensä. Hän pitää tästä huolen, eikö vaan? Eli Jeesus on aidon rakkauden lähde. Hän on elämän lähde. No, opetuslapset oli kaupunkiin mennyt ruokaa ostaa ja samarialainen nainen ihmettelee, että kuinka sinä, joka olet juutalainen, pyydät juotavaa minulta samarialaiselta naiselta. Sillä juutalaiset eivät seurustele samarialaisten kanssa, eli juutalaiset halveksi samarialaisia. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos sinä tietäisit Jumalan lahjan ja kuka se on, joka sinulle sanoo, anna minulle juotavaa, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sulle elävää vettä. Hän antaisi sulle aitoa rakkautta, sitä mitä sä oot koko elämässä kaivannut ja etsinyt sitä miehiltä, mutta oot saanut vaan juoda korvaavasta lähteestä, epäaitoa, synnillistä, hyväksikäyttävää rakkautta. Nimittäin monet puhuu asioista niin, että sanoo tällä tavalla, että on rakkaus ja sitten kaikki muu, se ei ole rakkautta. Se on vaan hyväksikäyttöä, vihaa, tyyjyyttä. Ei. On kahdenlaista rakkautta. Ihminen voi kokea suuria rakkaudellisia tunteita, eikä ne ollenkaan tule Jumalasta, mutta mennään kohta siihen vielä tarkemmin. Nyt nainen sanoo, Herra, ei sulla mitään ammennusastiaa, kaivu on syvä, mistä sinulla sitten on se elävä vesi? Et kai sinä ole suurempi kuin meidän isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon ja joi siitä hän itse sekä hänen poikansa ja karjansa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, joka minä hänelle annan, tulee hänessä veden lähteeksi, joka kumpuaa ikuiseen elämään. Eli Jeesus on aidon rakkauden ja elämän lähde. Ja nyt kun ihminen uudesti syntyy, niin sinä olet saanut tämän aidon rakkauden lähteen sydämeesi. Ja tämä aito rakkauden lähde vaikuttaa meissä aidon todellisen Jumalakuvan. Koska jos ihmiseltä puuttuu tämä aito todellisen rakkauden lähde, niin hänen Jumalakuvansa on väärä. Jumalan kuva on silloin väärä ja kieroutunut. Ja kun Jumalan kuva on kieroutunut,
niin tapahtuu niin kuin mä katsoin yhtä erään uskovan tekevää lyhyttä YouTube-pätkää Yhdysvalloista sateenkaarikirkosta. Siellä oli pappi. Mä en tiedä, miksi sitä sanotaan sitä huivia, mikä on papilla pää. Kuka tietää, mikä on tässä näin? Niskan ympärillä. Se oli sateenkaaren väreissä ja tämä pappi sanoi näin. Se saarna alkoi näin. Jumala on homoseksuaali. Jumala on lesbo. Jumala on transseksuaali, koska, ja sen takia hän on luonut ihmiset homoseksuaaleiksi, hän on luonut ihmiset lesboiksi. Tämä oli hänen sanomansa. Te ymmärrätte. Eli se menee, rajattomuus menee näin pitkälle. Kun määritellään uudet rajat, niin jumalakuva muodostetaan tällaista. Jumala on homoseksuaali. Sen tähden on, ihmisetkin on homoseksuaaleja. Jumala on luonut ihmiset oman kuvansa kaltaiseksi. Te ymmärrätte. Näin käärme tulkitsee Raamattua, näin käärme vääristää Raamattua, ja tähän mennään Suomessakin vielä. Aivan varmasti. Suomeen tulee myöskin vielä näitä sateenkaarikirkkoja, ja ihan varmasti tulee, eikä varmaan mene enää kauan. Mutta ymmärrätte se, että tärkeintä on koko ajan pitää mielessä, että on olemassa elämän lähde, aito rakkauden lähde, ja sitten on tämä Jaakobin korvaavan rakkauden lähde, joka on vääristynyt lähde. Ja tämä nainen nyt, kun hän keskustelee täällä Jeesuksen kanssa, niin hänelle tulee jano, hänelle tulee kaipaus. Herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Nainen oli vielä vähän niin kuin aineellisella tasolla, mutta sitä hän ymmärsi myöhemmin, että hei, minä näen, että sinä olet profeetta, kun Jeesus kertoi vähän tiedon sanoja naisen tilanteesta, niin Herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Jeesus kertoo hänelle vähän lisää ja opettaa häntä vähän lisää ja sitten kertoo lopulta tälle naiselle, että minä olen se. Hän sanoo, ego eimi, minä olen Jumala, minä olen se. Minä, joka puhun sinun kanssasi, minä olen Messias, minä olen Kristus, minä olen Jumala. Ja nainen jätti vesiastiansa. Huomatkaa, tässäkin on merkittävä kohta. Nainen lähtee juoksemaan, hän jätti vesiastiansa. Miksi? Koska hänestä oli tullut lähde. Hänestä oli tullut lähde. Hän oli saanut rakkauden lähteen sydämeensä. Ja hän menee Samariaan ja hän huutaa ja hän julistaa. Tulkaa katsomaan miestä, joka on sanonut minulle kaikki, mitä minä olen tehnyt. Eihän se vain ole Kristus. Hänestä oli tullut lähde. Ja kun meillekin tulee tämä elämän lähde ja rakkauden lähde, niin mekin haluamme kertoa oikeassa tilanteessa, että minussa on tämä aito, oikea, todellinen rakkaus. Meidän tehtävä on vielä tänä viimeisenä aikana, me olemme täällä vain sitä varten, että meidän tehtävä on näyttää ihmisille oikea rakkaus. Että rakkaudella on rajat. Ja Jumalan oikea mielisyys ja vanhurskaus rajoittaa Jumalan rakkautta. Vanhurskaus, oikea mielisyys antaa Jumalan rakkaudelle rajat. Selkeät rajat. Ja tämä on se ristiriita tässä opetuksessa ja monet tänä päivänä, mä olen nähnyt, että tämä leviää myöskin tämmöisiin vapaisiin seurakuntiin tämä ajatus tällä hetkellä aika voimakkaasti ja nopeasti, että meidän tulee vain osoittaa rakkautta ihmisille. Lakia ei pidä julistaa. Ja jos tämmöiset ihmiset tulevat meidän seurakuntaan, niin me emme saa tehdä heidän olotilaansa vaivautuneeksi julistamalla, että homoseksuaalisuus on syntiä. Tämä oppi on leviämässä nyt vapaisiin suuntiin hyvin nopeasti. Oli eräs kokous ja mä siellä kokouksessa julistin, että homoseksuaalisuus on syntiä. Näin mä tein Virossa, ja eräs henkilö tuli sanomaan, että hei, että oho, sä uskallisit julistaa, no täällä Virossa ei kukaan uskalla julistaa, että homoseksuaalisuus on syntiä. Tuli vaan sanoa eräs nuori siinä. Mä muista sanoiko se teijälle, vaan mulle tuli tää tieto kuitenkin. No erään kokouksen jälkeen tuli eräs nuori mies mun eteeni, ja hän sanoi, että on aivan mahtavaa, että sä julistat homoseksuaalisuuden synniksi, että hän on homoseksuaali. Ja hän on toiminut prostituoituna
Tel Aviv on homojen semmoinen oikein keskus. Eikö se ole merkillistä, että Israel, josta on lähtenyt Jumalan sana, niin siellä on oikein homojen keskus. Tel Aviv. Ja tämä mies sanoi, että on erittäin tärkeää, että se julistat, että koska hän on ollut sellaisessa ilmapiirissä, että hän ei enää tiedä, mikä on oikea ja väärin. Hän ei tiedä, mikä on oikea ja väärin. Että on tärkeää, että sä julistit näin. Mä oon ollut edelleen yhteydessä häneen jo vuosia. Hän on päässyt homoseksuaalisuudesta eroon. Jumala on vapauttanut hänet. Hän on päässyt. Hän on ihan selkeästi julistaa tällä hetkellä, että se oli ihan kauheeta elämää. Se oli hirvittävää elämää. Ja nyt hän on todella niin, hän on edelleen niin kuin voimakkaiden kiusauksien kohde. Se on ihan selvä. Ei siitä eroon niistä kiusauksista pääse. Ei pääse. Ja joutuu taistelemaan ja vastustamaan perkelettä lujaa. Me kaikki joudumme. Meillä on kaikilla omat kiusauksemme. Mutta joka tapauksessa niin hän on pysynyt erossa siitä. Ja hän sanoi, että todella Jeesus on antanut hänelle ihan uuden elämän. Ja tämä onkin ainoa mahdollisuus. Ainoa mahdollisuus. Mennään kohta tähänkin tarkemmin, miten tämä on niin kuin todella mahdollista. Jeesus siis näytti naiselle, mitä on aito rakkaus ja mistä tulee täydellinen tyytyväisyys elämään. Täydellinen tyytyväisyys. Mistä tulee täydellinen tyytyväisyys, täydellinen mielenterveys? Ja meidän tiedetään se, että tämä ei ole mikään salaisuus lehtitietojen mukaan näiden sateenkaari-ihmisten keskuudessa, etenkin homoseksuaalisen keskuudesta, niin mielenterveysongelmien määrä on valtavan suuri. Se on paljon suurempi kuin keskimäärin normaalissa, tavallisessa väestössä. Ja se johtuu juuri siitä, että ihminen tekee asioita omaa tuntonsa vastaan. Tämä on se syy. Mutta tietenkään asiantuntijat on eri mieltä tästä asiasta. Asiantuntijat on sitä mieltä, että koska näitä ihmisiä syyllistetään eikä heitä hyväksytä, niin sen takia heillä on mielenterveysongelmia. Ei pidä paikkaansa. Hyväksyntä on lisääntynyt koko aika ja silti mielenterveysongelmien määrä ei ole laskenut. No niin sanottuja asiantuntijoita. Kyllä. Ja nyt me mennään tähän näin Jumalan ehdottomaan rakkauteen. Unconditional love. Jumalan ehdoton rakkaus. Ja mä oon katsonut netistä monta taivaskokemusta, missä on ollut tilanne, jossa henkilö on temmattu johonkin sfääriin. Eräskin nostettiin Jumalan isän polvelle istumaan. Ja hän sanoi näin, että hän koki Jumalan ehdotonta rakkautta. Hän sanoi, että siinä ei ollut mitään ehtoja, mutta mikäli mä oikein muistan, niin tämä henkilö ei ollut edes uudesti syntynyt. Ja mä silloin jo ajattelin, että toi on petosta. Toi ei ole aito ilmestys, toi ei ole, tuossa on jotain pahasti pielessä. Ja mä myöhemmin ymmärsin, että siinä oli todella paljon, paljon pielessä. Katsotaan tilanne tästä Raamatusta, jolloin me pääsemme sellaiseen tilanteeseen tilaan, elämään, jossa Jumalan rakkaus on aivan ehdotonta. Hän näytti minulle elämänveden virran, joka kirkkaana kuin kristalli juoksi Jumalan ja Karitsan valtaistuimesta. Keskellä sen katua ja virran molemmilla puolilla oli elämänpuu, joka kantoi 12 hedelmät antaa joka kuukausi hedelmänsä ja puun lehdet ovat kansojen tervehtymiseksi. Huomatkaa, eikä mitään kirousta ole enää oleva, ja Jumalan ja Karitsan valtaistun on siellä oleva, ja ne palvelijansa palvelevat häntä. Huomatkaa, tässä on erilainen tilanne kuin paratiisissa maan päällä syntiin lankeemuksesta ennen. Silloin siellä paratiisissa maan päällä oli tiedon puu, mutta täällä uudessa Jerusalemissa ei ole hyvä ja pahan tiedon puuta, koska siellä ei enää koetella ketään. Siellä asuu ne, jotka on jo koeteltu. Sen tähden siellä on Jumalan rakkaus, on ehdoton, rajaton, ei ole mitään rajoja, kun ei ole mitään kiroustakaan. Onko tämä ymmärrettävä?
Aadam ja Eeva joutuivat koetukseen, koska Jumala halusi tietää, että luottavatko he hänen ehdottomaan rakkauteensa, luottavatko he hänen rakkauteensa. Ja he eivät luottaneet. Ja sen takia hän pisti ehdon sinne hyvän ja pahan tiedon puun. Ja kirous oli jo silloin olemassa, kun Aadam ja Eeva luotiin paratiisiin. Käärme oli siellä hyvän ja pahan tiedon puun oksilla ja toisen kirouksen. Myöskin langeneet enkelit oli siellä paratiisin aitojen rajojen ulkopuolella. Kirous oli olemassa. Sen takia oli myöskin tiedon puu. Ja tämä on se syy, nyt kun me pääsemme kolmanteen taivaaseen uuteen Jerusalemiin, niin siellä on Jumalan rakkaus rajaton ja ehdoton, se on laaja kuin meri. Siellä ei ole mitään ehtoja enää, koska meissä ei ole enää kirousta, me emme voi enää toimia rakkautta vastaan. Me olemme täysin rakkauden valtaamia ja teemme kaiken. Ja kaiken, mitä me teemme, mitä me ajatellaan, mitä me puhutaan, se miellyttää Jumalaa. Sen takia siellä on Jumalan ehdoton rakkaus. Saa huutaa hallelujaa, jos innostuu. Halleluja. Joo, hyvä. Aikamoinen määränpää, mutta me olemme taistelujen keskellä, me olemme suuren petoksen keskellä tällä hetkellä, ja ihmiskunta jakautuu. Tulee suuri kuilu ihmisten välillä, ja se kuilu kasvaa koko ajan. Koko ajan. Jumalattomat ihmiset ja myöskin uskonnolliset ihmiset hyväksyy vähemmän ja vähemmän niitä uskovia, jotka haluaa koko sydämessä seurata Jeesusta. Eli me tullaan kokemaan sitä, että valtavaa suvaitsemattomuutta meitä kohtaan koko aika. Enemmän ja enemmän, se kasvaa vaan. Okei. Eli käärme on siis syntisen rakkauden lähde. Ja kun Herra Jumala sanoi, katso, ihminen on nyt tullut sellaiseksi kuin joku meistä niin, että hän tietää hyvän ja pahan. Mä oon puhunut aikaisemminkin teille, se mua kosketti tosi paljon, tämä neurokirurgi Eben Alexander, joka oli täysin jumalaton mies, ateisti, aivokirurgi. Hän sai kolibakteerin päähänsä, aivoihinsa, aivot täyttyi kolibakteerilla. Hän oli viikon aivokuolleena. Eli EEG piirsi suoraan viivaa. Kollegat sanoivat, että toi kaveri ei tosta enää nouse. Samaan aikaan Eben Alexander liikkuu mahtavissa sfääreissä. Hän saa valtavia kokemuksia. Näkee aikaisemmin kuolleen sisarensa. Kokee valtavaa rakkautta, hyväksyntää ja sanoo, että jälkeenpäin hän sanoi, että en mä Jeesusta siellä nähnyt, mutta mä näin suuren oomin. Se on hindujumala, te tiedätte, oom. Ja te ymmärrätte, että saatana voi tekeytyä valon enkeliksi ja valon enkeli voi antaa valtavia rakkauden kokemuksia. Nyt tämä on New Age guru, tämä Eben Alexander, kiertää ympäri maailmaa kertomassa, että kuolemaa ei ole. Ja hän myöskin aivokirurgina kertoo, että ihmisen tietoisuus ei ole aivoissa, vaan sielussa. Siinähän on ihan oikeassa. Ihmisen tietoisuus on sielussa ja hengessä. Ja sielu ja henki toimii sähköisesti niin, että ne vaikuttaa taas aivojen hermosoluihin ja sitä kautta, sähköisen prosessin kautta tuottaa sitten liikettä ajatuksia ihmisen mielessä. Mutta Eben Alexander nimenomaan julistaa tänä päivänä sitä, hän sanoi näin. Minä koin niin valtavaa rakkautta siinä, että tämä näky tai tämä ruumista irtautuminen ei voi olla minkään pahan aikaan saamaa, koska minä koin niin suurta rakkautta. Ja tähän kokemukseen hän perustaa nyt uskonsa. Ja tämä on täysin Raamatun vastaista. Okei. Hän on täysin eksytetty ja petetty. Tämä hänen kertomuksensa on siitä on tehty kirja, ja sekin on suomeksi käännetty. Ja varmasti monet uskoo sen. Voi mies raukkaa, voiko tuommoista ihmistä enää ohjata edes aidon rakkauden luo?
Hän sanoo, hei, mitä on nähnyt kaiken? Mä oon kokenut tämän kaiken, mä tiedän, että se on aitoa. Mä sain kokea niitä valtavia kokemuksia, valtavia tunteita. Saatana tekeytyy valon enkeliksi. Saatana voi antaa valtavia rakkauden tuntemuksia. Toinen esimerkki, eräs henkilö, joka taisteli homoseksuaalisuuden kanssa, hän joutui jättämään, hän sanoi, että hän jätti suomalaiset seurakunnat, häntä ei hyväksytty siellä. Ja hän sitten meni, muistaakseni hän sanoi erääseen New Yorkilaiseen seurakuntaan, hän sanoi, aivan valtavalla tavalla hän sai täyttyä pyhällä hengellä siellä, ja hän sanoi, että pyhä henki sanoi hänelle, poikani, sinä olet täysin hyväksytty. Sinä olet täysin hyväksytty, minä rakastan sinua. Te ymmärrätte, ei se ollut pyhä henki. Se ei ollut pyhä henki. Se oli sielun vihollinen. Ei pyhä henki sano ihmiselle, joka on aktiivi ja harjoittaa homoseksuaalisuutta, että sä oot täysin hyväksytty, koska Raamattu sanoo ihan toista. Pyhä henki vahvistaa vain Jumalan sanan. Pyhä henki ei vahvista mitään muuta. Elikkä kokemuksiin et voi luottaa. Tunteet pettää. Meidän täytyy luottaa Jumalan sana ja tuntea Jumalan sana. Okei. Okay. Annetaan taivas Erkin kertoa taas meille jotakin. Elikkä nyt kun me ajatellaan, ihminen syntyy tähän maailmaan, niin hän syntyy tänne syntisyyden keskelle kirottuun ihmisruumiiseen. Sielu tulee Jumalalta ja on kyllä viaton. Henki tulee Jumalalta ja on viaton, mutta ruumis on kirottu. Perisynnin alainen ruumis. Ja nyt ihminen voi syntyä jo sellaiseen ilmapiiriin, että hänellä voi olla lapsuudesta saakka jo taipumus homoseksuaalisuuteen. Hän voi lapsesta saakka jo ajatella, että hän on tyttö, että mä en ole tyttö, mä oon poika. Ja tämä johtuu siitä, että ihminen syntyy kirouksen alaiseen ilmapiiriin. Siellä on vihollinen vaikuttamassa, siellä voi olla lähiomaiset vaikuttamassa, siellä voi olla kaksi äitiä. Ja ne, totta kai ne muokkaa, vaikuttaa lapsen ilmapiiri, jos lapsella on kaksi isää tai kaksi äitiä. Okei? Okay. Siellä vaikuttaa, niin kuin Raamattu sanoo, orjuuden henki, lihan mieli. Eli taipumus syntiin on jo meissä. Taipumus on. Mutta nyt yksi asia, mitä nämä ihmiset, uskovat ihmiset, tiedättekö, että uskovien keskellä, helluntalaistenkin keskellä, kokouksissa säännöllisesti käy, monet ovat homoseksuaaleja. Siellä on homoseksuaaleja uskovien keskellä. Miten he viihtyy siellä? Siksi, koska syntiä ei nykyään enää paljastu vanhurskaisten seurakunnassa. Raamattu sanoo, että synti paljastuu vanhurskaisten seurakunnassa. Miten se paljastuu? Siten, että synti julistetaan synniksi. Ei se muuten paljastu. Okei. Nyt yksi asia on tosi tärkeä. Kun ihminen uudesti syntyy, niin hän saa uuden mielen, uuden hengen. Kukaan ei uudesti synny homoseksuaaliksi. Ei kukaan. Kukaan ei uudesti synny sellaiseksi, että hän aidon uudesti syntymisen jälkeenkin vielä kokee tyttönä, että mun pitäisi olla mies, tai miehenä, että poikana, että mun pitäisi olla tyttö. Ei, vaan uudesti syntyminen saa aikaan ihmiselle hengen mielen. Ja hengen mieli kirkastaa ihmiselle hänen todellisen identiteettinsä, niin että kaikki vihollisen käärmeen tuoma vääryys väistyy. Onko tämä ymmärrettävää? Ei kukaan uudesti synny kieroutuneeksi sillä, että hänellä on vääristynyt käsitys ihmisestä ja itsestään. Eli uudesti syntymä saa aikaan ihmisissä aidon todellisen ihmiskuvan. Ihmiskuva on vääristynyt, kun me synnytään tähän maailmaan, mutta uudesti syntymä saa aikaan ihmiskuvan muodostumisen aidoksi ja todelliseksi. Elikkä uudesti syntymässä sinun sydämen sisäisessä ihmisessä, sinulla on sydämen ihminen ja ulkoinen ihminen. Raamattu sanoo, Pietarin kirje puhuu sydämen ihmisestä ja ulkoisesta ihmisestä. Sydämen ihminen on sinussa täynnä aitoa vanhurskasta rakkautta. Mutta lihan mieli
ja lihassa vaikuttaa petollinen syntinen rakkaus. Sen takia liha kuuluu ristille. Ristillä kuolee kaikki Raamatun vastainen seksuaalisuus. Se kuolee, sen pitää kuolla ristillä. Sen takia on olemassa risti. Siellä kuolee kieroutuneisuus ja vääristymät. Ja hengessä, joka on yhdistynyt Jumalan hengen kanssa, Jumala ei ole homoseksuaali. Jumala on Jumala. Jumala on luonut miehen mieksi ja naisen naiseksi. Ja Jumala on luonut avioliiton miehen ja naisen välille, eikö niin? Sen tähden nämä vääristyneet ajatukset, meille nämä ajatukset voi olla itsestään selviä, mutta ihmiset, jotka tulee tällaisesta ilmapiiristä, he eivät tiedä yhtään siitä mitään, mikä on oikein ja mikä on väärin. Eivät mitään. Niin kuin tämä kaveri kertoi, ei hän tiedä mikä on oikein ja väärin. Se ilmapiiri muuttuu niin vaikeaksi. Ja Jumalan henki sanoi mulle tänä vuonna tuossa juhannuksen aikaan, että taivasten ikkunat on nyt avautumassa ja sieltä alkaa tulemaan koko aika nyt näitä langeneita enkeleitä. Ilmapiiri tulee sakenemaan koko aika. Syvyyden lähteet alkaa avautumaan. Noan arkki alkaa nousemaan ja ihmiset, jotka kuuluu seurakuntaan, niin ne alkaa nousemaan ja Jumala alkaa nostamaan kansansa pois täältä. Tämä oli se sanoma, mitä mulle sanottiin. Ja se kertoo myöskin siitä, että tämä ilmapiiri muuttuu koko aika vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Eli sinulla on sydämessä jo halu totella Jumalaa. Sinun sydämessäsi ei ole enää taipumusta syntiin siellä uudessa ihmisessä, uudessa identiteetissä, hengen mielessä. Mutta lihan mielessä, kyllä uskovallakin voi olla lihan mieli vielä vaikuttamassa. Ja tämän takia uskovalla voi olla esimerkiksi homoseksuaalisia kiusauksia. Uskovallakin voi olla pedofiilisia kiusauksia. Ja mä viittin kertoa teille kaikkea, kun mitä ihmiset sielunhoidollisesti soittaa ja kertoo, mitä kaikkea. Siellä on niin kuin kaiken näköisiä asioita, mitä uskovatkin on tehnyt, jopa eläinten kanssa. Viittin puhua niistä kaikista asioista. Mutta puhu vaan, ja tämä kertoo siitä, että uskovassakin vaikuttaa vielä nämä taipumukset syntiin, mutta meidän on otettava sen takia joka päivä ristimme ja suosuttava siihen, kuolemaan, että hengellä täyttymään ja että henki kuolettaa tämän syntiin johtavan taipumuksen. Lihassa on itse määritelty seksuaalisuus. Tämän takia ihminen, joka itse määrittelee rakkauden tänä aikana, voi rakastaa. Olette kuullut ihmisistä, jotka on mennyt naimisiin Eiffelin tornin kanssa, maailmanpyörän kanssa. Sitä sanotaan panseksuaalisuudeksi. Ihminen voi rakastua mihin vaan, vaikka rakastua tuon kitaraan ja mä oon rakastunut, mä menen naimisiin tuon kitaran kanssa. Siis ihminen määrittelee itse rakkauden. Ihminen on Jumala. Ihminen määrittelee rakkauden. Tähän se on mennyt. Tämä on käärmeen sanoma. Ja sen takia nyt sinä olet uudesti syntynyt. Sinussa on Jumalan kanssa yhdistynyt henki. Niin nyt Raamatun määrittelemä seksuaalisuus on se, mitä sinä haluat toteuttaa. Eli uskovakin voi olla tällä tavalla kahtia jakautunut, mutta Jumala ei haluaisi, että me olisimme kahtia jakautuneita, vaan Jumalan henki haluaa yhdistää meitä, että me olemme täysin kuuliaisia Jumalalle ja me olemme vain uppoutuneena hänen aitoon vanhurskaaseen rakkauteensa, rakkauteen, jonka Jumalan sana, johon Jumalan sana määrittelee rajat. Muutama ajatus vielä. Eli aito rakkaus määrittelee avioliiton rajat. Sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittykö vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tässä menee avioliiton rajat. Ne on ihan selkeät rajat, ei siinä ole niin mitään ihmettelemistä. Mutta enkelit rikkoi näitä rajoja. Siihen aikaan eli maan päällä jättiläisiä myöhemmin, kun Jumalan pojat yhtyivät ihmisten tyttäriin, ja nämä synnyttivät heille lapsia. Nämä olivat noita muinaisajan kuuluisia sankareita. Enokin kirja kertoo, että nämä langeneet enkelit teki yhteisen suunnitelman, ja ne kokoontui yhteen tietty porukka,
Ja ne otti vaimoikseen ketä tahansa ne halus. Ne meni ihan, otti itselleen paljon vaimoja ja synnytti lapsia ja sitten niistä syntyi näitä Nefilim-jättiläisiä. Ja näistä jättiläisistä on löytynyt paljon todisteita. Paljon on löytynyt todisteita, etenkin tuommoissa vanhoissa lehdeissä, niitä on lehtileikkeitä tuolla netissä nähtävinä. 1800-luvulta, kun arkeologit löysi luita reisiluunkin, mä oon nähnyt, kun mies seisoo tällä tavalla ja pitää jättiläisen reisiluuta vieressä. Se reisiluu on yhtä pitkä kuin se mies, 180-senttinen mies. Jättiläisiä on ollut olemassa. Raamattu kertoo meille Goliatista. 3 metriä 25 senttiä. Og, Baasanin kuningas, 4,5 metriä. Jättiläisiä on ollut olemassa. Ennen Noan tulvaa oli vielä suurempia jättiläisiä kuin tulvan jälkeen, koska ilmapiiri oli erilainen. Ja tämä johtui siitä, että enkelit rikkoivat rajoja. Jumala oli määritellyt avioliiton rajat, rakkauden rajat, mutta enkelit rikkoivat rajoja. Myöskin Daavid rikkoi rajoja. Hän yhtyi Uurian vaimoon Batsebaan. Daavidilla oli monta vaimoa jo. Ja hän yksin siellä kävelee siellä oman talonsa katolla ja näkee, kun nainen peseytyy siellä. Se oli sen ajan netti. Hän on siinä ja katselee ja sitten käyttää kuninkaan valtaa, sanoo palvelija, me hakeen toi nainen. Ja viettelee sen naisen. Tänä päivänä ei avoliittoa pidetä minään, sillä ei ole enää niin kuin mitään väliä, mutta Jumala on liittojen Jumala. Jumala haluaa, että ihmiset sitoutuu toisiinsa, ja minkä Jumala on yhdistänyt, sitä ihminen älköön erottako. Tämä on erittäin tärkeä. Eli Daavid teki haureuden ja aviorikoksen, ja se johti jopa sitten hänen yhden suurimman sotasankarinsa tappamiseen, eli Uurian tappamiseen. Uuria tarkoittaa liekkiä, valoa liekkiä, eli Daavid sammutti liekin ja pyhähengen tulen myöskin omassa sydämessään. Eli laki on tosi tärkeää. Monesti ajatellaan, että ei me olla lainalla, ei me tarvita lakia, ei laki kuulu meille. Laki on tärkeää, se tuo meille rajat. Laki näyttää meille, missä raja kulkee. Laki määrittelee meille rakkauden oikein. Jos me emme tunne lakia, niin me määrittelemme itse rakkauden väärin. Roomalaiskirja 19 sanoo näin. Me tiedämme, että kaiken, mikä laki sanoo, se puhuu lainalaisille, että jokainen suu tukittaisiin ja koko maailma tulisi syylliseksi Jumalan edessä. Sen tähden, että ei mikään liha tule hänen edessään vanhurskaaksi lain teosta, sillä lain kautta tulee synnin tunto. Laki on tosi tärkeää. Laki on hyvä, kun sitä lain mukaisesti osoitetaan. Eli monet haluaa tänä päivänä kieltää lain ja lain tuomien rajojen julistamisen jopa. Ei lakia saa julistaa, ei saa sanoa, että toi on syntiä. Ja pitää vaan sanoa julistajan, pitää sanoa, että tehkää parannus synnistä. Sitten jos sanotaan, että määritellään se synti, mikä se synti on, lakihenkistä julistusta. Huomaatteko? On paljon vääristymiä seurakunnassa. Paljon vääristymiä. Meidän tehtävä nimenomaan on nimetä synti. Koska ei ihmiset, jotka ei lue raamattua, muuten tiedä, mikä on syntiä. Se on meidän tehtävä. Ystävät, se on rakkautta. Se juuri on rakkautta, että me määrittelemme synnin, että ihmiset ei mene helvettiin, sen takia, että ne ei tiedä. Okei. Aito rakkaus määrittelee seksuaalisuuden rajat. Noudattakaa minun käskyjäni ja säädöksiäni, sillä se ihminen, joka ne pitää, on niistä elävä. Huomatkaa, mitä hän sanoo seuraavaksi. Minä olen Herra. Ja sitten koko 3. Mooses 18 jatkaa. Mä poimin vain 3 kohtaa. Älköön kukaan teistä ryhtykö, eli seksuaalisesti yhtykö veriheimolaiseensa paljastaakseen hänen häpyänsä. Minä olen Herra. Kielletään pedofilia, kielletään sukulaissuhteet tässä vaiheessa. Niitä muuten ei kielletty Aadamin ja Eevan aikaa vielä, koska geeniperimä oli virheetön siihen aikaan. Jumala ei kieltänyt sitä.
Eräs kaveri piti hyvän opetuksen, yksi jenkki siitä, ja sanoi näin, että kun aina T-tupaan mentiin ja T-tuvassa aina joku kysyi, että no mistä Kain sai vaimonsa sitten? No tietenkin hän joutui vaan odottamaan, että Aadam ja Eeva, Eeva saattoi synnyttää ties kuinka monta lasta. Tiedättekö mikä on lasten synnyttämisen ennätys, mitä yksi nainen on synnyttänyt eniten lapsia tässä maailmassa? Guinnessin ennätysten kirjasta. 67. 1700-luvulla nainen synnyttänyt 67 lasta. Entä jos Eeva synnytti 50 lasta tai 100 lasta? Ihan hyvin on voinut, ei mitään ongelmia. Sen takia maa täyttyi nopeasti, kun ihmiset synnytti paljon lapsia silloin. Eihän nykyään synnytä yksi lapsi, tai Kiinassakin oli yhden lapsen politiikka pitkään, joka vääristi taas siellä sitten yhteiskuntaa. Me usein ajatellaan vaan niin kuin sen tiedon perusteella, mitä me itse ollaan koettu. No ehkä Eeva synnytti 4 tai 5. Entä jos hän synnytti 100? Niin. Tai 500. Me emme tiedä. Aadam eli yli 960 vuotta, muistaakseni. Kyllä siinä ajassa ehtii jo, eikä vaan. Joo. Mutta tässä vaiheessa Mooseksen aikakaudella niin Jumala asettaa rakkaudelle rajat. Älä ryhdy veriheimolaiseen paljastaakseen hänen häpyänsä, minä olen Herra. Älä makaa miehen kanssa niin kuin naisen kanssa maataan. Se on kauhistus tai inhottavaa alkutekstin mukaan. Älä sekaannu mihinkään eläimeen, ette sitten itseäsi saastuttaisi. Älköönkä nainen tarjoutuko eläimelle pariutuakseen sen kanssa, se on iljettävyys, taikka, niin kuin alkuteksti sanoo, luonnonvastaista kieroutuneisuutta. Luterilaiset papit selittää tämän kohdan nykyään sillä tavalla, älä makaa miehen kanssa. Tämä tarkoittaa sitä, että et saa alisteista seksiä, et saa alistaa ketään, et saa raiskata ketään. Tuossa voisi sanoa jo, ehkä mä en sano kovin kauniisti, mutta tässä luetaan vähän niin kuin Pirun lukeraamattua. Eli tämä on niin kuin nimenomaan käärmeen vääristämää teologiaa. Tässä on käärme jo, käärme vääristää teologiaa. Jeesuksen mukaan petollista rakkautta oli jo se, että himoitsee toista, kun katsoo. Se on jo vääristynyttä rakkautta, kun himoitsee. Okei. Matteus 5:28. Eli aito rakkaus on sellaista, että se kykenee hillitsemään tunteensa, koska hengen hedelmä on itsensä hillitseminen. Erittäin tärkeä. Aitoon rakkauteen aina kuuluu itsensä hillitseminen, eli rajojen määrittely. Että ihminen itse pystyy hallitsemaan tunteitansa ja määrittelemään rajoja. Okei. Ja viimeinen ajatus. Me olemme laupeuden astioita. Uskovat on laupeuden astioita. Ja Jumala haluaa, että sinä olet täynnä aitoa rakkautta. Ja pystyt osoittamaan ihmisille, jotka elää pimeydessä, aitoa rakkautta. Ihmisille, jotka elää petollisen, syntisen rakkauden keskellä. Entä jos Jumala, vaikka hän tahtoo näyttää vihansa ja tehdä voimansa tiettäväksi, on suurella pitkämielisyydellä kärsinyt vihan astioita, jotka olivat valmiit häviöön ja tehnyt sen saattaakseen kirkkautensa runsauden ilmi, laupeuden astioissa, jotka hän on edeltä valmistanut kirkkauteen. Siis meidän tehtävämme ei ole haukkua homoseksuaaleja ihmisiä. Meidän tehtävämme ei ole halveksia homoseksuaaleja ihmisiä. Meidän tehtävämme on osoittaa heille, mitä on oikea rakkaus, johon kuuluu rajat. Tämä on meidän tehtävämme. Meidän tehtävämme ei ole halveksia ihmisiä. Meidän tehtävä on halveksia syntiä, mutta ei ihmisiä. Tietenkin on niin, että jos ihminen tulee täysin synnin valtaamaksi ja on täysin luovuttanut itsensä synnille, niin silloin hän on Jumalan silmissä täysin halveksittava. Mutta siitä huolimatta Jumala rakasti niin paljon maailmaa, että silloin hän kerran lähetti ainoan poikansa. Hän yhden kerran lähetti ja niin paljon rakasti, että hän lähetti. Että ei yksikään, joka häneen uskoon hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Mutta nyt ihmiset, ne ihmiset, jotka ovat aidon rakkauden ulkopuolella, ovat Jumalan vihan vaikutuspiirissä. No kuka vie heille
silloin tietoa Jumalan rakkaudesta, sinä ja minä. Silloin me olemme niitä laupeuden astioita, jotka vie ihmisille oikean kuvan rakkaudesta. Totta kai jotkut suuttuu, niinhän ei suuttu Jeesuksellekin. Nehän vihas Jeesusta, saddukeuksista, fariseuksista ja herodilaisista. Nehän vihas Jeesusta. Jeesus näytti heille, mitä on aito rakkaus. Jeesus näytti, missä aidon rakkauden rajat menee. Nämä uskonnollinen enemmistö siihen aikaan oli määritellyt rakkauden täysin väärin. Ja sen takia mä niin kuin koen, että kyllä ihmiset on tosi suvaitsemattomia tänä päivänä niin kuin totuudelliselle Jumalan sanalle. Tasapainoiselle Jumalan sanan julistukselle ihmiset on tosi suvaitsemattomia. Mutta mä olen nähnyt sen, että ihminen, jolla on vääristynyt seksuaalinen identiteetti, niin Jumala pystyy korjaamaan sen uudesti syntymän kautta. Ja on aivan turha väittää tätä. Nythän ne pyrkii saamaan lakia eheytyshoitoja vastaan. Aikaisemmin psykoterapiakin käytti eheytyshoitoja. Nyt tämmöinen sekulaari psykoterapia on sanoutunut siitä irti, totta kai. Mutta ne pyrkii siihen, että siitä tehdään laki, että myöskään seurakunnassa ei ketään voida eheyttää. Se tarkoittaa silloin sitä. Käytännössä. Et kohta me emme saa julistaa syntiä synniksenä ollenkaan. Tai jos me julistetaan, niin tuotte sitten mulle banaania vankilaan. Koska en mä aio ainakaan lopettaa totuuden julistamista.